Voitko nostaa? Miten? No täältä selästä! Nousee! Minulta kiinni! Vedä! Kiaputa! Apua! Hyvä! Ai mikä munamarkkeli vai? Alright. Apua! Mä pelottaa jo. Älä Ai vittu mun vetää suu. Sitten et kopauta päätäs mihinkään. Ei tuu! En mä saa. Mä oikeesti. Koita sä. Kun se, mä en muista, se piti silleen, tiedätkö silleen jaloilla? Tiedätkö silleen heiluttaa jaloilla, että sä saat sen vauhdin? Muistatko sä, kun sä teit polvilla tätä liikettä silloin, kun sä pyörit? Just tolleen! Noniin, tee lisää! Muista ottaa just tolleen polvilla kiinni. Ihan vitun seko. Miten vitus pienessä oot jaksanut tehdä tollasta? Pääseeks tää? Noniin, ota. Ei vittu! Ota, mä annan vauhtia. Ota. Noniin. Älä! Mä teen polvikiekkaa. Vittu, sulla on sun jalka maahan, kaveri. Takaperi. Ai vittu, ai vittu se sattuu. Niin näihin. Ei se ennen oo sattunut. Ai.